ääneen tuohon G4:een puolustaa meidän pesää. G4:een. Joo, se menee tuohon. Siinä toi tosiaan toi toinen lippu. Oh. Mä lähden tuota alimmasta. Mä tuun sinne johonkin kanssa. Nehän tulee tuota välikköä tuosta. Niin tuleekin siis kahta puolen kylläkin. Mm. Taas ne sitten toi. Ja tuosta H3 ja 4 kautta ne tulee tuosta välikköä yrittää. Ja ne tulee. Mä luulin, että se... Tää on tosiaan tuo ylhäällä, mutta eihän tää ookaan. Ei. Tää oli tässä mäen alla tää pistä. Paljon se menee se sun F? 12 tällä hetkellä. Meni 2-3. Mä saan maksimissaan 19 tähän centurioon. Meidän painat tota pahimmat paikat nyt kakkosella, niin se kulkee paremmin kuin kolmosella. Kakkosella tää on nytkin, mutta 13 mennä. Se on niin helvetin onneton tää Gandhi Pressoni. Eikä se näet, se on niin huono naupuis. IS-2 naupu jostain kaukaa sieltä niinku. Kuoliks sä? Häh? Mä löysin sen IS-2, mutta nyt se kuoli. Mä en saanut sitä, mutta... Saiks se Artsi sut? Sai. Jaha, Artsi pakeni taas linjoilta. Pakenitteko te kaikki? Kuuletteko te mua nyt? Nyt kuulla. Joo. Mitäs sulle käy? Ei mulle käynyt vielä mitään. Mä koko ajan kyselin, että kuoliks sää ja... Jaa. Se sain osuman siihen... Juu. Siihen. Joo, mutta ei kuulunut mitään tänne. Onko se persti vielä linjalla? En mä tiedä. Artiksa sun oikein, siinä edessä sieltä joku tappaa kaikki siihen. Edessä oikealla. Niin siinä pohjalla. Jossain siinä on kaksi tapettu siihen, missä sä nyt just nyt oot, niin siinä on kaksi tapettu putkeen. Joo. Mä jökötän tässä ihan keskellä tätä. Oi helvetti. En mä oikein voi peruuttaa, kun tosta vierestä kuolee koko ajan jotain. Tässä on nyt tuossa päällä. IS-6. Eihän näiden mitään mahda. Mä oon mun pelkkää plankkia. Target undamaged. Target undamaged. Ricochet. Target undamaged. Ei näiden mitään pysty tekemään. Vittu, se on vaan tommonen. Undamaged. Ammut jo. Mä tän sentään sais. Joo. Ampali vapaa. No. Ei toikaan yhdellä mennä.
Mikäs toinen on? No. Et kyllä käännä sitä tykkiäs. Hihna vaan vinkuu tässä Centaurin Mark kolmosessa. Tossa olisi nyt mun edessäni sitten kaveri vilkkuu nyt kartalla. Tossa on pari. Okei. Okay. Ja jos näette missä mä oon, niin... Heilat niiden. Ei, nyt tuli joku... Siellä tota... Siellä luolalla on... Niitten puolella luolalla siellä ylhäällä on joku. Tai joku kun... Se kuka mut äsken tappaa. Että persti on varovainen. Nyt näkyy kartalla. Eikö se puhu enää se persti meille? Puhun, mutta... Mä tiedän mitä täällä tapahtuu, mutta... Help needed. Ei! Onko se lähellä sua? Kuinka lähellä? Onko sitten epäsuora? Ihan edessä on tommonen. Pistä merkki karttaan, niin mä pistän epäsuoraan. Suoraan mun eteen vaan, niin lähellä. Pystit. Ei taida auttaa. Etälän puolelle, mille puolelle? Koilin. Tulee. Jep. Kerro kuin osuu. Se on ias. Aijaa! Mä osuin siihen, mutta ei ole tapahtunut taaskaan mitään. Aijaa! Vaini. Kyllä hyvä paikkaan tuli. Ei tästä tulevan taas helpompi. Siis tykistä oli hyvä, mutta ei se vaan, se oli iäskuva. Joo, mä siinä vaan kun se tappoi sut, niin se näkyy hetken aikaa kartalla. Joo, mutta ei siinä mikään auttanut se, ei mikään puren. Mäkin vedin sitä pari kolmen noita sapotteja siihen nokkaan, mutta ei se ollut millään. Fucker! Meitä kierretään. Sekin. En kerkynyt edes painaa liipasinta pohjaan. No penetrationia, kun se saatana kehtaat sanoa. No penetration! Joo, ei näillä, näillä ei pärjää tota... Sivusta! Joo, näillä ei pärjää venäläisiä vastaan, näillä. Ai se ei niinku vaan halunnut sitä nostaa. Ei mä en tämmösellä vehkeellä viitti edes pelata. Mikä tää tämmönen TV oli? Se on se tää venäläisten panteri. Panteri. Tää vittua, näähän on ihan Pellehermannin vehkeitä vittu. Toi tykki, Candy Press, maailman hitain paska. Hei persti, oikealla, siellä sillan alta tulee, sillan alta takaa. Takaa sillan alta. Siinä näkyy nyt. Sitä vituu kuola. Ei se mitään, se kuolee. Se kuolee. Oho, ei se kuolekaan. No nyt se kuolee. Älä viti soittaa taulua. Jos et ois huomannut, oisit kuollut jo. Tai sit jos sen ois huomannut, niin. Se olisi ampunut tehdä kaikki tuo. Se on sillaiten, että noin, me ei pärjätä ilman kultapossua.
Se on siinä sun vasemmalla puolella, missä palaa mun ruhosia mäen päälle. Se vasemmalla puolella on se venäläisten panteri. Oh. Siinä vittu kerrankin elämässä. Älä sä kuolet siihen. Eihän mä ees nähnyt tuota ees sun. Joo. Mä luulin, että sä näit, mä ajattelin, että... Ai täällä on toinen. Mä yritin sitä toista kyrpää, jota mä oon ampunut vittu 15 kertaa, eikä siihen tuu perkele naarmua. Se panteri on siellä meidän B:llä. Tää on pari osumaa ottanut, ei tää millään säkkiä tästä. Ei jumalauta, nää on hitaita. Ei täällä nyt käy mitään. Ei. Ammu siinä savussa, ammu sinne savuun vaan. Sen... Vasemmalle persti, siitä, paukuta siihen. Oikealle, siitä. Suoraan siinä edessä, oikealle. Ei, joku siinä. Nyt suoraan paukuta, siinä niin. Joo, mä saisin tämmösen Crusaderin pääkappiina, jos mä haluan. Ei kun en mä halua. Ammut tykkitorni. Ei tällä niinku ei mitään, et vaan. Mä lähinnä vankari. Onks Vili vielä jotain jäljellä? Mulla ei oo enää mitään jäljellä. Ei mullaka. Perstillä on jotain. Ei oo, mä lähin vittuus. Eli hangaari. Selvä. Mä näin tässä. Alaponnari. Koska me pidetään se... se... Ton jälkeen ei koskaan. Lärkytysilta. Nevää. Ai jaha. Ai jaha. Mä pidän yksinä, niin saa. Ai niin, miksi sulle pitäis mennä ensi viikonloppuna, voi viikon? Oi saatana. Miten sä taas selviät siitä rapulasta? Niin, no en mä vittu mun maksa huutaa, vittu sokeet menee tien yli perkele. Niin, no. On montas päivää sieltä, täytyis olla. No ei onneksi kun ihan tavallinen viikonloppu, mutta... Tavallinen viikonloppu. Niin, lyhyt normi viikonloppu. Et perjantaina varmaan reenin jälkeen sinne ja sunnuntai-iltana sitten takas. Mm. Elikkä siinä perjantai-ilta, lauantai-ilta huumaa. No, täytyis laittaa sitä mannia ja sitten täytyis laittaa... Ai niin, ja siellä on ne satulat siihen Ivekoon, että... Siitä tulikin työkeikko. Kai se sulle sitten jotain maksaa vai vedäksää ihan... Kyllä me sun työstä järjetään. Puhtaalla se. Joo, se maksaa mulle luonnos. Nice. Mikasta on tullut sika? Montako kertaa tommonen autoremontti sitten ottaa? No, sillä saa sen 12 kertaa sen alaponnari hyväin. Oi. Niin se hyväilee vai että sä saat hyväillä sen alaponnaria? Ei, se on sama asia jolla väliä. Joo. Sitten miettii, että mikähän tässä nyt on mennyt vikaan, vittu. Niin, what the fuck? Kädet on rasvassa, vittu, ja samoin ne. Suu. Ensin mustassa ja sitten valkoisessa ne. Rasvassa. Hetkinen. Jotain on mennyt nyt pieleen. There's something happening here. Niin on, mutta se on. Ne on noi auton rassaajat erikseen, niin se on tollastava. Oppaa! Oppaa! Tää sä huudat, kun ei mene saada tätä, kun siellä on vihollisia niin. Here is a boogeyman. I am here with you. No boogie. Sano täällä, heti, täällä. Jos näet. Täällä edessä. Kuuluu ääni. Mä oon ihan sun perässä sitten. Levitetäänkö vähän? No voi vittu tossa. Ohoho, vittu kato, kerrankin kuulin kone. Kiitos. Au, kuuli. Sä sait sen.
Joo. Kuka on siinä toinen? Sut on korjattu. On, koska ei saada pointsia ei vielä. Ei tää käppä. Kyllä tossa. Täällä joku piipeli jo. Tuolla tulee. Oikealla. Saitteko? Ei se kuole. Ei kuole. Ei millään. Nyt kuoli. Viis. Täällä on vieläkin lisää. Joo, se on tuossa syvemmällä. Tästä kadun oikealta puolelta tulee. Oikealta. Tästä, täällä on toiselta puolelta. Joo, siellä joo. Siinä on joku oma, mutta siinä on joku vihollinenkin. Tossa. Tiikeri. Voisit saa tappaa sen. Voisin. Miksei tää vihollinen tapa sen? Ei, niitä oli kaksi siinä. Katsotaan. Joo, niitä on kaksi. Toinen tappo mut. Mä ihmettelin... Kolmas tulee sieltä takaa. Kolmas tulee sieltä takaa. Jipikajee. Motherfucker. Surprise, motherfucker. Ja kolme. Kolme on niitä siellä tiikereitä. Oho, mä ihmettelinkin satana. Ai metallipäivä, mitäs metallin siellä kuuntelee nyt sieltä? En mä tiedä mitä siellä nyt tulla. Meillä oli countrypäivä silloin yksi päivä. Nää vaihtuu aina välillä nää listat. Joo, niin se on Spotifyssa. Joo. Sitähän ne mukulat kuuntelee. Jep. Ja ponnarin tyttöystävä. Sama asia. No siis sanoit, eikö se ole sama asia? Joo, mä mut se sano sen itse. Tämän... Joo, hyvä. Mä just ymmärsin tämän vitsin tässä asiassa. Ja virkkuu vitusti tuo sniperi. Niin, mä oon sinne poksutellut nyt. Joo, ihan turhaa antaa vittu. Eihän nyt piruuttaa, niin kato ajankulus, kun ei tässä muutakaan oo. Ei, mä niin, sitä mäkin oon tehnyt. Ei mitään, mä osun ladon seinään sisäpuolella. Kyllä tälläkin on joskus saanut osumaan. On, sillä joskus saanut. Kuhamuskelee vaan. Mä koin oloni aika turhaks täällä. Miten tota se, niitten tikereitten laita artsisi? No mä yhden panterin sain täältä pois, mutta mä en oikein tiedä mitä täällä nyt on muuta sitten tyrkyllä. Ne tiikerit ei nyt ilmeisesti ole kovin aktiivisia sitten, että nehän on siinä keskusaukion niiden kahden pääkadun. No täällä olisi yksi nyt työn alla. Tuokin, tuo oli lisää. Mä koitan täältä niinku... Molemmat tullaan täältä hissunkissa. Nyt mä sain yhden tiikerin pois täältä. Hyvä. Voi jumalauta tätä vitun lahanaa. Joka puolella vaan vilkkuu. Ei se Kairnovonikaan ihan kauheasti nopeampi. Ei helvetti. No niin, ja nyt joku pommikone raiskaa. Tuolta työntää lisää näitä voi peresuus. Ei se tulee varmaan pääkadun tuo. En tiedä saanko mä näitä ikinä mitenkään hajalla. Hyvin sä oot siihen saatana taistunut. Onko se saanut mitään tapettua? Oho. No mä pari. Nyt mä saavun sinne oikeanpuoleiselle pääkadulle. No nyt meni kolmas. Ensimmäinen tiikeri kuoli siihen. No hyvä. Tulkaa nyt helvetin äkkiä tänne. En mä tiedä kauan tää enää jatkuu tämmösenä. Toisaalta lähti tykki. I'm also almost there. Kauhean kiva. No niin, mä kuolen nyt. You are welcome here. No nyt tää ei enää lataa sitten. No mulla tää on ihan romuna. Peruutaks sä yleensä ollenkaan? Ei vittu, tässä ei oo pakki. Siinä oli kolme tiikeriä siinä kadulla. Uh-huh. Nyt mä en näe sinne, kun siinä on savki. Tu tänne, missä mä oon. Mä oon siinä sisäpihalla nytten piilossa. Siinä on M26-tonenkin. No ihan sama, mutta jos Vili pääset tänne, niin meillä on... En pääse! Ei varmasti pääse.
Mä sain sitä M26 pois. Ja kato, kun ne on tota persti artsi meidän välissä. Okei, no mutta kun en mä voi liikkua tästä mihinkään, kun ne tulee kahta kautta. Mä sain täällä toisen Tiger 2. Siitä sun takas. Joo. Pistä merkkiä ja karttaa, jos tiedät missä on. Mä pistä. Nyt teisiä on toinen tiikeri. Niin on, se on tuo. Oi jestas. Mä en, siis, jos se tulee ton kulman takaa, niin mä saan sen ammuttua tähän, mutta muuten ei. Mä en voi liikkua senttiäkään, kun joo, se näkee mut heti, jos mä tuun pois täältä. Mutta kyllä sanon, kannattais jotain ampua siinä. Ammut tornin takaosaa, jos pääset sivusta ampuun, niin tornin takaosaa, siellä on se ammusvaras. Ei se, joo, mutta kun en mä pääse sinne, kun se kärkkyy tuossa kulmalla. No, se lähti pois, se perutti pois, mä tuun tätä tietä pitkin, ei se ole siinä enää siinä kulmaa, ainakaan on. Tällä puolella. Täällä kulma näkyy, mä näen ketjun siitä. Ah, se on siellä. Niin, nyt näkyy kartalla, se on tossa. Mä ammuin sitä telaketju. Hyvä, mä oon tulossa. Se on ihan tossa luukulla. Sä veit sen taakse nyt. Sä sait onneksi kaverin siitä M56-osasta. Mikä se on? 456. En mä mennyt sen taakse. Sä... Et niinku se on siellä seuraavassa korttelissa vaan. Seuraava kadun välillä. Se on dead. Hyvä. Nytkö me saadaan tätä? Joo, nyt tää vihdosta viime kapturoi. Oi vittu. Mä en nyt pääse sit siitä. Mä elän vitun lahno. Mitäs sitten keksitä? Kai me vähän, siellä tulee kohta edestä lisää. Niin, siellä tulee merkkiä jo karttaa. Siellä on se niitten sniper hilli, se täytyisi tyhjentää. No mennäänkö käymään siellä? Joo. Tänne tulee kans tänne merkkiä tänne. Niin tulee, joo, siellä näkyy siellä mäellä nyt. Mä ammuin seinään, niin mä tukas, täällä on virvel tämmönen. Joku tulee sieltä oikealta teitä kohti nyt. Ilmatorjunta. Nopee vehe. No juu. Oi sori, mä oon tiijällä, mä väistin. No voi vittu. Se meni tohon talon taakse. Tän lähimmän. Voisiks sä lopettaa sen hyppimisen? No, vittu, tossa noin. En tiedä. Joo. Tulessa. No joku osu siihen. Minä. Mä ammun sitä samaa. Mä ajan tässä sun edestäs. Se oli koelian. Joo. Black Panther 341. Nee. Ai se on nykyään semmon. Miksei se voinut olla koelia? En tiedä. Sit siellä edessä tota varmaan siellä sniperillä, siellä pitäisi olla väke. Katsotaan. Ei varmaan hettinen. Joku siinä savuaa. Niin savuaa. Se on se moottori. Ei näy vielä tää. Ei, se on siellä toisella puolella rantaa. Joo, se on tuolla rannassa varma. No täällä Sermonilla vähän on orpo-olota. Jumalauta, kun tää on hidas. Se oli täällä oma T92. Täällä on pellolla kaveri. Ei, se on kuollut. Tuolla on jossain tuolla kauempana kyllä, mutta... Mitä mieltä? Ei ne näy tähän. Undamaged Panther 2. Joo. Savuttaa. Noin.
Täällä on panteri. Tää tulee puuma oikealta. Ei ku koaliani. Träkki. Mä en tarvitse nähdä sitä. Vai onks se siellä enemmän oikealla? On. Tossa välissä tuolla. Joo. Radiatori hajos. Machine gunner ammo. Takaa ampu joku. Ei ollut ku 110 Messerschmitt. Hitti ei kuole. Nyt kuolee, jos mä saan ammuttua. No, tää on Spitfire. Noin. Hyvä. Siis lentokone kun sut tappo? Joo, 110. Okei. Okay. Jos satut näkeen sitä, niin kerro ihmeessä. Se on siinä alhaalla Hellcatin. Aa, se on tuossa. Hellcatin ajaa sitä takaa. Jep. Selvisittekö sitä tästä? Saatiin alas. Täällä mä vaan ajelen Sermanilla herroiksi. Missä? Vili ampui jotain. No, joo, sijaan ilmatorjunta. Hei, teidän selän takana ampuu joku kaupungissa sen takalaidalla. Ai jaa, mä en ammukkaan enää. Mulla on täällä konekkää. Joo, Vili! Vili! No? Eiks sä nää? Mä ammun tänne näin. Nää mä, mut siis en mä näe sitä, mitä sä ammut, koska... No se on tiikeri. No, kun tässä on kato tämmönen... kumpu välissä. Nyt mä näen. No, oota hetki. Se ampuu mua. Auttaisko tää yhtä? Ricochet. Siellä on toinenkin, siellä on joku ilmatorjunta. Se niin on, mä pystyn sitä ilmatorjuntaa aikaisemmin ampuun, kun... Ei saa hengi. Ei jumalaa. Ja P-tä viedä. Ei auta sen mikä. Vehkeitä mulla tässä rakettu. Okay. Non pen. Täällä on virvelvinti kakkonen ja se tiikeri tappo mut. Satana! Siellä on ainakin kaksi oli siinä tosiaan, missä toi Vili oli. Siinä on se virvelvinti, tai siis se, mikä se on se, millä on yksi törtti sillä... Onko se nyt sitten se uusi ilmatorjunta? Niin se Ostwind 2 vai? Niin. Vai ei kun Ostwind 1 vai Ostwind 2, jompi kumpi siinä on. Mikä mulla on perässä vittu? En tiedä, mutta tuu mua kohti. En voi auttaa vielä, mun täytyy... Mulla on gun jammed. Satana, satana, satana! 109. Kritikaali 109. Se ampui multa. Tää menee päin vittu. Niin on, onks sä niinku yleensäkään hengissä vitu pehi? Ei se ilman torjunta kuole mihinkään. Tää on tää aina plane repair ja rearm timeiks niinku jotain puolen minuutin luokkaa riippumatta siitä, että onks sinä tää vikana vai ei. Tuu tänne, tuu tänne. Vili. No.
Mä pysähdyn. Ostwin 2, se oli, se kuoli. Mä oon tulossa. Okay. Joo. Mutta se lentokone on mun perässä. Niin on, tule tänne. Mä nousen kentältä nytten, jos... Se tappelee nyt Helkatin kanssa. Joo, mutta jos on tarvetta, niin tuu tänne päin. Joo, mulla on toinen moottori paskana, mä menen kentällä. Ei toi Mersu, ei se seuraa sun. Jos ois seurannut, niin tosta ois ollut hyvä suoja. Se ois ollut todella hyvä. Se ois jäänyt kyllä siihen jopa tällä veikin. Stikeri kuoli. Nyt se tulee, se on siellä P:n päällä se viholliskone. Niin, no, se oli liian kaukana, ei sitä kannata. Mikä on sun yläpuolella, Sville? Ei mun yläpuolella mitään. Oha, tää se pula pudottaa alas nyt. Se on siellä järven päällä. Sen päällä, se on niin kaukana. Joo, mä vaan erota sitä. Mä oon jo vittu säikään. Ja nyt 2. Joo. No niin, toi veti itte totti. Hyvä. Niitä on toinen siellä vielä. Niin no, mikähän toi toinen on? Oisko se 109? Niitä on siellä itse asiassa niin vitus. Siellä 3. 2 ainakin. Pakko tulla sinne rantaan, kun ei nää vittu tuu lähellekään. On siellä 3 viholliskonetta ainakin. On vai? Oo. Ja kaikki pyörii nyt taas järven yllä. Joo, tosta nousee nyt 1. Mitähän täällä nyt sais tehtyä? Nyt kuoli se joku Flagge Panzeri. Joo. I'm Dutch down. Putasitko sä? Ei, kun mä oon... Ei, joku osu. Jaha, me voitettiin tää mäkerkiä tätä ilmaa. Sammu aina. Ei, kun niin, sä... Niin mä menin kentään. Niin, touchdown, joo, kyllä. Joo, touchdown. Toi, kun mä katsoin väärin, että sä olit sinä, kun lensi tuo pitfirellä, mutta sehän oli toi... Tista. Kyllä. Bravo! Se on hieno näköinen toi Spitfire. Joo, toi on niitä uudempia, toisko toi 2-4. Se on hyvän näköinen. Se on todella hyvä. Ai, sain mä 4 killsia. Nice one. Mä jotain tapaa. Hei, nyt tuli ensimmäistä kertaa ihan jotain pisteitäkin. Siis... Ei mitään järjettömästi, mutta... Oho, no kyllä nää nyt vittu verrattuna Italiaan, saatana. Säkin nyt tiedät hyvin, ponnari, miten nää on mennyt. Niin, 50 donaa tuli rahaa ja... Nyt mulla oli 8600 tuli research. Oho, mulla on vaan 5800 ja 71 donaa tuli rahaa. Ja mä olin ykkönen. Mullakin on 49,5 000 rahaa ja 9200.